Morjehdus! Mä oon Viitalan Leila ja mä oon laittanut sulle viime aikoina postia Tunnepuheesi kurssista. Tää Tunnepuheesi kurssi on tavallaan jatkumoa Löydä äänesi voimalle, mutta ei välttämättä ihan suoranaisesti. Nimittäin Tunnepuheesi verkkokurssissa on kyse siitä, että 6 viikon aikana räätälöidään juuri sulle sopiva äänenkäyttö- ja kommunikaatiovalmennus, joka tapahtuu näin verkon välityksellä 2 kesken. Ja sen tarkoituksena on, että voit kehittää niitä osa-alueita puheen, äänenkäytön ja sen tilanteen osalta, joka sulle on merkityksellistä. On se sitten kohtaamisia live-tilanteissa asiakkaiden kanssa, on se kohtaamisia puhelimessa tai haluatpa värittää ihmisten elämää puhumalla vaikka videoilla, vaikka voice-overeita tai äänimainoksia. Kaikki tämä on mahdollista. Ja kurssin tarkoituksena on tosiaan se, että voit nimenomaan keskittyä niihin omiin lähtökohtiisi ja siitä ponnistaa eteenpäin, koska meillä kaikilla on omat erilaiset taustat. Löydä äänesi kurssilla huomasin, että ihmisillä on aika paljon erilaisia lähtökohtia. Osalla joku asia on eri tavalla hoidossa tai paremmalla tolalla ja sitten taas toinen vaatii enemmän työskentelyä. Kaikilla meillä on myöskin omanlaiset tavoitteet. Tunnepuheesi kurssi, sen lähtökohta on sinä ja sinun tarpeesi. Minkälaisissa tilanteissa käytät ääntäsi ja miten sitä kannattaa käyttää ja mitä sille voisi tehdä niin, että se kommunikaatio parantuisi. Saattaa olla siis tosiaan ihmisillä sellaisia samanlaisia kokemuksia kuin mullakin aikoinaan, kun olin provisiopalkkainen myyjä. Eli palkka riippui siitä, sainko aikaan tuloksia, ja kun vähän opiskelin enemmän tätä aihealuetta ja sain paljon kokemusta, niin huomasin, kuinka iso merkitys on sillä, että osaa puhua ja kommunikoida niin, että myöskin se vastaanottaja haluaa kuunnella ja ymmärtää. Ja sen jälkeen voidaan vasta saada tuloksia. Ja se tuotti paljonkin tuloksia. Ja se oli hämmästyttävää, kuinka helposti se sitten kuitenkin kävikään, kun ymmärsi niitä omia tapoja käyttää ääntä ja mitä niitä pystyy sitten muokkaamaan siihen suuntaan, että saadaan yhteisymmärrystä aikaiseksi. Eli joskus voi olla sellaisia kokemuksia, että kerta kaikkiaan ei ymmärretä toisia, koska se toisen tapa saattaa olla niin erilainen kuin oma. Ja siinä vaikuttaa monet asiat siinä taustalla. Joskus me ei ymmärretä omaa äänenkäyttöä, miten se voi vaikuttaa toiseen. Ja sitä pitää joskus vähän harjoitella ja se pitää tiedostaa. Ja sitten kun sen tiedostaa ja harjoittelee oikeita asioita, niin sitten sitä pystyy myöskin mukauttamaan eri tilanteisiin. Kyllä tämä puhe ja kommunikaatio, vaikka kuinka ollaan verkossa ja vaikka kuinka chattaillaan, niin se vaikutus, mikä ihmisen puheella on toiseen, se on korvaamaton. Me käytetään sitä ihan joka päivä, kun me ollaan yhteyksissä ihan kehen vaan, oman perheen sisällä tai työssä, työkavereihin, esimiehiin, alaisiin. Puhumattakaan siitä, että me tehdään työtä ja ansaitaan rahaa sillä omalla äänenkäytöllä, kuten esimerkiksi verkkovalmentajat saattavat tehdä. Tunnepuheesi kurssista on tullut sellaisia kysymyksiä, joihin ajattelin tässä kohtaa vastata. Jos nyt vielä mietit, että kannattaako tähän lähteä mukaan, niin suosittelen lämpimästi. Tämä todellakin on nyt erityistarjouksessa ja se on voimassa vaan tähän keskiyöhön asti. Itse asiassa perjantaina oli tällainen nopean toimijan bonus ja siihen jo ehti tarttuakin ihmisiä. Mutta kysymyksiä on tullut ja ajattelin tässä käsitellä niitä. Eli valmennuskerrat. Tässä esitteessä olen kertonut, että 6 viikon kurssi ja suurin piirtein kerran viikossa on tällaisia valmennuskertoja, jotka tapahtuu verkossa livenä Zoom-yhteyden välityksellä. Ja näissä nyt sitten ei olekaan mitään sellaista kauhean jäykkää toimintatapaa, koska kullakin on tarpeet niin erilaisia. Eli ne voidaan sopia useamminkin kuin kerran viikossa ja ajankohtiin voidaan vaikuttaa. Tämä on paljon joustavampi kuin sellainen ryhmävalmennus, jossa aina täytyy miettiä, että miten se sopii kaikille. Ja kaikkihan ei sovi kaikille. Tämä on todellakin räätälöitävissä sen puolesta. Sitten tuli kysymyksiä, että onko vapaita aikoja toukokuulla. On, niitä löytyy. Ja sitten, että onnistuuko aloitus kesäkuussa, jos varaa kurssin jo nyt. Kyllä, sekin onnistuu.
ja kuinka, jos on mahdollista opiskella vain ilta-aikoina, niin, no kellonajoistakin on mahdollista sopia. Ja harjoituksista ja tehtävistä tuli kysymys. No kaikki nämä räätälöidään tapauskohtaisesti, eli siinä otetaan huomioon se, missä olet nyt. Eli omat vahvuudet ja lähtökohdat ja sitten se, mitä sillä äänellä haluat tehdä ja miten sillä haluat vaikuttaa ja nämä tavoitteet, mihin sitten pyrit, niin nämä kaikki vaikuttaa tosi paljon. Ei voi sanoa, että yksi harjoitus sopii kaikille, vaan tämä nimenomaan räätälöidään senkin puolesta. Joo. Kysymyksiä ei tule tässä sen enempää. Ajattelin vaan poiketa näin lyhyesti näyttäytymään ja kertomaan äänellisesti, että kukas tyyppi minä oikein olenkaan. Ja kerron nyt taustoistani vähän, että mulla on taustaa äänenkäyttäjänä niin myynnissä, mainonnassa ja videoilla. On ollut mikrofonin molemmilla puolilla, tehnyt töitä äänellä ja myöskin ohjannut äänenkäyttäjiä. Ja ollut myöskin juontajana erilaisissa tapahtumissa, messuilla ja sellaisissa yllättävissä tilanteissa, joissa täytyy joskus improvisoida. Kokemusta on tullut myöskin tanssiharrastuksen myötä. Kun harrastaa paritanssia, niin siinä pitää osata kommunikoida niin, että tulee parin kanssa hyvin toimeen. Ja tätä on jatkunut nyt sitten tanssivalmentajan muodossa jo yli 30 vuotta myöskin. Ja siinäkin on tärkeää, että osaa kohdata ihmiset oikealla tavalla ja puhua sillä tavalla, että ihmiset ymmärtää. Ja Löydä äänesi -kurssilla mä nyt kerron vielä tällaisia asioita. Palautettakin tuli jonkin verran. Ja täällä sellaisia sanontoja, että minulta sai todella hyviä vinkkejä, harjoitteita ja tietoa äänenkäytöstä. No, Löydä äänesi voima -kurssilla käsiteltiinkin nimenomaan sitä ääntä tällä tavalla yleisellä tasolla, mutta tässä tunnepuheesi -kurssilla siihen syvennytään paljon syvemmälle. Mitä muitakin asioita on kommunikaatiossa kuin pelkkä se äänenkäyttö. Mutta tunnepuheesi -kurssin parhaita puolia on se, että ensin selvitetään, mitkä ne omat lähtökohdat on, mitä haluat sillä äänellä tehdä, mihin haluat pyrkiä, millaisia vaikutuksia, missä yhteyksissä, miten haluat sitä ääntäsi käyttää. Sen jälkeen tehdään suunnitelma ja tulee käytännön harjoitusta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun meitä on vain 2, niin voit harjoitella täysin luottamuksellisesti ja tämä ei aina ole mahdollista ryhmätilanteessa ja ei tarvitse miettiä sellaisia jännitystekijöitä tässä kohtaa laisinkaan. Ja kaikki kellonajat ja valmennuskertojen välit on ne sitten kerran viikossa tai useammin tai vähän ehkä pidemmälläkin tähtäimellä voidaan siis suunnitella joustavasti. Siinä välissä aina voit käyttää niitä harjoitteita ja työkaluja, mitä tässä kurssilla annetaan ja opit käyttämään ja ymmärtämään, miksi ne toimii ja minkä takia niitä kannattaa hyödyntää. Ja yleensä, kun se taitotaso kasvaa, niin itseluottamus kasvaa ja se on kyllä tärkeää monessakin mielessä. Sen avulla pystyy sitten myöskin näkemään ja uskaltautumaan uusiin tilanteisiin, josta voi olla iloa tai josta voi olla myöskin todellakin taloudellista hyötyä, jos vaikka tekee myyntityötä tai haluaa vaikuttaa verkossa. Ja nyt mä toivon, että tulet mukaan kurssille ja reenataan sitä äänenkäyttöä ja vaikuttamistaitoja ja sä saat sillä hyviä vinkkejä ja uusia näkökulmia, joita sä voit hyödyntää oikeassa elämässä. Nähdään kurssilla. Moi moi! I will rise, I will shine, I will sing this song. I will make it through, I know. I will win, I'm the prize, let us sing this song.